Mikko Kukkapo selän taakse sinua. Toinen kysyjä ja toinen kahtoo. Tää vittua vitu jetli Jackie-chan. Mene helvetti, minä ajan working here, saatana. Ei vittu. Tää on huijari, tää on huijari. Tää vittua Mr. Wong. Minä ajattelin, että... Ajattelinkin, että mikäkö nuudeli alako haise. Sitten tulee joku läpsy, saatana nissa. Ei saatana tää jomo. I will fuck you, you know. Ei, no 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 no. Mr. Wong, Mr. Wong. Fuck her. It was a humor, humor. I am humor guy. Don't be angry, Mr. Wong. China number one, I know, but I... China number one. Ne on suoraan sanottuna bändisit, on paskaa. Joo, jotenkin... Mihinkään. Jotenkin ne työttömiä. Työttömiä nistejä, saatana... Lähtee järki, kun yksikin vielä saatana, niin minä suolistan joka ikisen niistä perkele lähtee järki. Ne on niin turhia, ne on yhteiskunnalle, niistä ei mitään hyötyä. Ne on niinku... Nyt on niinku työttömiä. Ja homeet. Pistä 3 000 ja kirjoita... Kuuntele! Kuuntele, kuuntele vitun räppä, kuuntele, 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 perkele. Minä teen 3 000 paremmat sanat. Maksatko 3 000, niin sanotettaan lukeen kas paremmat sanat ja... Mun tippu räppilään päästä. Ja Edi voi tehdä biiti siihen taustalle. Kuulitsä, oliks sä Jammu, eikö Sammu? Sammu. Kahtella ja palataan. Varo tuota koiraa, saatte kattakaan reittiin. Elää kato sinihmistä. Elää kato sinihmistä. Ja jos se tulee kohti, niin sano, että... Sano vaan niin nimellä, se on Jari. Niin sille Jii... Jarille. Joo, pitää Jiitä venyttää vähän. Jari elää seura, niin se ei kyllä pysää. Onko tää semmonen, että se puree kasseille ensimmäisenä, jos... Eikö takaa reittiä lähtee siitä koluun, kato perisen poskeen. Sitten on niskassakin. Sitten ravistaa, se on sulla pää irti. Yksi vaihtoehto on tietenkin heittää makkaraa tuosta, mutta että se lähti sen perään, mutta se voi olla, että Mikko kerkiä ensin sen makkaran perään. Niin, kun minä lähden kyllä HK Sinille lentää. Jos on kuoret päällä, niin silloin ei niin kiinnosta, se on ne muovikuori. Mutta jos on kuorittu, niin perkele Turun sinä, mikä sä syöksy päällä. Niin, että se pitää olla ympärileikattuna se HK. Että kyllä. Sillä... Vittu toi nyt sit pää kiinni, kun en mäkään jaksa lähteä ajaamaan vielä 2 000. Joo, kyllä. 2 000, kyllä me 15 autoa saatais ainakin 2 000. Paljon 15 kertaa 2. Sehän on aika paljon. Varmaan 70 ainakin. Mm. 70 000, eikö se oo? Ja 15 kertaa 2 000. Niin, 63 000. Se on kyllä kuin 30 000. Töntsi, sulla on yhtä huono matikka kuin mun. Töntsi. Toi voi. Tää? Eikö se ollut? Eihän se aina lähe. Töntsi. No. Hyvä oli. Oloni. Antakaa mennä sitten. Nyt. No niin, nyt se löytyy. Ota tuosta saa. No niin, ja sitten. Show oli tässä. Painukaa helvettiin. Ovi on tuolla. Tää tali tässä. Pistä, onks sulla niitä nippusitä vielä? Pistä kädetkin kiinni vielä tossa. Katoppa, jos ei irtua ne kohta siitä. Niin kiva mennä tämän sängyn kanssa vittu hallille johonkin romuralliin. kahvilassa pötkättele. Tiedä minä asiakkaan luokin. Katkaa ihan kunnon sellainen 30 kilometrin tuntinoppeista tuohon alamäkkeen, niin kanttaa sinne satana kahvilaan se ei näy. Joku luulet, että minä olen jossain saattohojassa, että tultiin vielä viimeiset kupit hakki sumppi. Eläsi, ei vittu varusta patteria. Onks se kunnossa? Justiinsa ja pieni säp. Mä lyön niskaa heti tuossa, kun mä näen sen. Kato. Kato, nyt lähtee. Lippu on kunnossa ja Mikollakin oli siinä ohi mennessä. Nyt Esa! Nyt se nyrkkäilee jo täällä. Noniin, Esa! No mitä? Mitä vittua nyt? Esa, nyt tuu tänne. Mulla oikeesti menee Esa hermo. Noniin. Kuseinin. Esa, no elää vittu valita tää vittu hakkaa sut rammaksi vittu pappa.
No niin. Mitä mä nyt teen? Tuu tänne nyt. Mennäpä pizzalle. Vittu ton näläkä saata. Hilika. No, turpa kiinni. Vittu haraa. Mitä vitu lintu tuo? No se oli Hilika meillä töissä. Vittu, viilasmakkara. Se on jonkun heidät kiukalle, niin alkaa pihisee. Oi, ja katso semmonen, mihin ei ole tehty reikiä, niin oikein tulee semmonen pikkuri. Niin oikein. Niin, missä räjähtä? Hiilosmakkara. Ei vittu mikä. Veäpä uudestaan, eihän lähe silleen. Teepannu saatana. Oi. Hyvin meni. Vittu tuli joku 400 naamaan toi jätkä. Hyi vittu. No minä tulin sen kuusikon läpi sitten, kato käveliä, ne ei tiennyt, että minä olin tulossa sieltä, niin arvoin mitä teki. Pistin kädet tuohon suun eteen ja rääkyykö varis siellä metiikössä, niin se oli niin aion se kuulon, että se kaiku siellä kuusikossa, että nehän se meni aivan täydestä, mutta sitten loppuun teki, että se varis alkoi yskiä. Ja välillä kuulin, että oota, mä voin demonstrata. Perkele! Niin vittu, että repeis siellä paljus. Että siellä oli astmanen pari, joka kirroili, että ei oikein lähtenyt. Oi vittu. Mä sanoin, että ei ollut oikein. Oi vittu, minkä kuulonen. Ihan kuulosti, että siellä pariksella oli astma. Okei, sylykin ja jatkoi sitten siitä, kun oli yskinyt ja perkele saat. Hei jumala, ei jaksa. Hyvä, ettei tullut haulikosta. Joukolla oli nimittäin haulikko aina sillä. Joo, se on nyt entinen ukko se. Eikö se kuollut? Mulle ainakin sanottiin tällä. Joo, se on kuollut. Kuulava. Ei saa. Aha. No eipä tarvi, no voi vittu. On se yksi juttu ollut, mutta no se, ei, no voi vittu. Se nyt meni, saatana. Tönsi, otti sen huivin pois, niin ei saatana. Poski auki, tai tikkeä oli niin saatana. Sano, että sitä on ammuttu suuhun. 8 hammasta oli entänyt vittu. Muakin ammuttiin Helsingissä suuhun. Tämä kyllä nielin ihan urheasti. Oi juu, ei vittu, Sari. Kaikkea sitä sulla, Mikko, kuule päivän. Varovasti! Oi. Ai saati. Ootteko kunnossa? Ootteko kunnossa? Tilli putosi ikkunassa, ahi. Pyörätin. Kattokaa tönssiä, mä en pääse yli tuon. Aika suotti. 60 vees, ukko vittu. Hyvä näköistä. Tos voinut tiivistää vielä. Meistä on tuohon. Ei mitään, hei nähdään myöhemmin. Noniin, helvetin moro. Kuuliksä mitä mä sanon? Helvetin moro. Niin, helvi. Mä yritin sanoa, no ei, Dini puhu päälle, niin mä menin sanonsa sekaan. Mun on tarkoitus sanoa, että helvetin hyvä. Ja sitten tämä morjista. Niin. Helvetin moro. No, lopetus on toi.